ihanaa päästä tutustumaan uusiin paikkoihin muiden reissuvideoiden kautta. Mut miten toi käytännössä toimii, koska videoita tulee aika jatkuvalla syötöllä ja melkein reaaliajassa? Jep, mutta entä kun editoijalla on kesällä myös muita kiireitä? Tervetuloa seuraamaan mun kiireistä viikkoa YouTubettajien editoijana. Hyvää huomenta. Mun pitäisi nousta, koska Iikashan alkaa futistreeneillä. Ennen treenejä tietenkin mä tein aamutoimet ja lähdin käyttää Minniä ulkona. Niin mun kämppä on jotenkin all over the places. Mä oon ollut varmaan 2 viikkoa kipeänä ja mä nyt menen harrastaa liikuntaa ekaa kertaa 2 viikkoon. Niin also vähän jännittää. Mulla oli nielutulehus. Mä syön vielä 1 antibiootin, niin sitten kuuri on selätetty. Mutta jotenkin kämppä kyllä näyttää sille, että joo. Ja mä laitoin Santulle viestiä, kun mä heräsin, että voisin tosiaan tulla kyydillä futikseen. Niin se ei ole vastannut. Ja treenit alkaa 20 minuutin päästä. Mut eiköhän tää tästä. Väsyttääks? Joo, väsyttää. Nyt olisi hyvä, jos sais unirytmin tälleen, että heräis vaan joka päivä 8. Niin sitten olisi aika hyvä. Joo, kyllä mä se yrittää. Kesäunirytmi on aina ihan omansa. Niin on. Mullahan on lauantaina mulla on jo hiusten laittoa 7:30. Oikeesti? Joo, eli mun pitää herätä joskus 6. Joo, mä tosiaan mainitsin niistä kiireistä. Mä oon tällä viikolla lähdössä Helsinkiin, koska siellä on mun serkun Joonan häät ja hänen ihana kihlattu on pyytänyt mua morsiusneidoksi. Ja tää on ihan älytön kunnia, joten tää myös vähän tuo mulle pientä stressiä tähän viikkoon. Hyvä Maanantai-aamut goes crazy. Yeah. Työttömät activities. Kello 9 me ollaan kaikki teksille ihan silmät tälleen. Ei tunnu viikonloppu missään, ei olla valvottu. Ei kukaan valvonut. Miksi joku valvoisi? I could never. Miksi joku olisi valvonut? Oi, onko sulla mulle jo kato? Ihan rasiassa. Hieno, kun hiuksit vähän aamu. Onko siinä aamuinen? Kaikilla on vähän aamu. Oi, ihan mahtavaa. Ja täällä on vaihtoehtoja. Kiitoksia. Semmoinen kokoelma. Ihana Nella toi mulle korujalainen, koska Nella on niin asustekuningatar. Oikeesti kiitos Nella. Sitten me alettiin pelaamaan ja nämä on siis ihan parhaita tapoja aloittaa viikko. Tää on niin kiva olla kavereitten kanssa ja pelata tämmöstä amatöörifutista, koska enhän mä osaa pelata. Mut pääasia, että me liikutaan ja pidetään hauskaa. Kyllä muuten voitettiin esityksen kanssa. Helmi ei voittanut tänään. Siitä sait. Aamupuuron väliin jäi. Siksi tässä kävi näin. Treenit veny tunnin, ei kun 1,5 tunnilla. Niin äkkiä tekee töihin. Pitää varata vielä lisää jalkapallovuoroja. Ja äkkiä tekee töihin. Jep, työt alkaa. Kato siellä pallosuussa. Sitten kun treenit loppui, niin mä käytiin nopeasti Prismassa, niin mä sain vähän nopeata aamupalaa ja kävin sitten kanssa suihkussa. Ja nyt mun pitäisi alkaa silleen hopi tekee hommia. First coffee! Elikkä nyt mä alan käymään läpi Santun viimeistä reissuvideota. Ja myös mulla on sen lisäksi tällä viikolla Helmin vikareissuvideo. Ja myös mulla on ehkä Niko ja Santtu kuvaukset, mihin mä menen kuvaajaksi. We will see. Ja sitten on kaiken näköistä muuta asioita, mitä pitää hoitaa ennen niitä häitä. Ja avislinen häät. Niin meillä on oikeasti aika kiire. Plus mä oon menossa Santun, Nikon ja Jessityksen kanssa 5 tunnin päästä leffaan. Niin nyt on silleen parempi alkaa tekee nopeasti hommia. Niin kuin mä oon jo yhdellä mun aikaisemmalla videolla kertonut, niin mä jaottelen videon niin sanottuihin osiin, missä mä työstän sitä. Ja mä olin just saanut matskut, niin mä aloin tekemään tämmöistä pohjustuskierrosta. Eli mitä mä tässä käytännössä teen, niin käyn läpi tämän materiaalin, mitä oli noin 2 tuntia, ja mä kääntelen klippejä ja leikkaan turhia juttuja pois, jotka mä tiedän jo, että voi leikata. Siis noin Dolomiittien maisemat on ihan älyttömiä. Tässä taas kun mulla tulee yhteensä 6 reissuvideoa, ja mä ite harvoin matkustelen, niin mulla on niin semmonen... Mua mennään itkettää jopa katsoa noita matskoja, koska tuolla on niin hienoa. Ja edellinen video, minkä mä editoin, Santtu ja Helmi matkusti Leikkomosta tonne Dolomiiteille. Ja mä siinä vaiheessa mä olin jo silleen... Ja Dolomiitit on ollut mulle henkilökohtainen unelmamatkakohde jo useamman vuoden on silleen TikTokissa tallennellut niitä. Niin mä olin vaan koko ajan daydreaming ja mä olin vaan, mä en oikein saanut töitä tehtyä ja näin. Niin arvatkaa mitä.
Mä varasin tuossa viime viikolla sitten lennot Venetsiaan ja mä matkaan sitten sieltä Dolomiteille. Niin voin tässä paljastaa, että multakin on tulossa reissuvideota, mutta siihen nyt on vielä pieni hetki. Mutta niin kun mä oon niin innoissani. Ja toi oli hyvä, että mä varasin ne liput, niin mulla loppui semmoinen niinku daydreaming. Ja sit mä pystyin niinku oikeasti keskittyä töiden tekemiseenkin. Mut joo, mä oon nyt käynyt ton videon läpi ja raakaleikannut sen. Mä olin supertehokas. Santtu tuossa itse asiassa itekin sanoi noilla videoilla, että noi tulee vähän niinku viikon jäljessä noi videot. Ja kiitteli siinä mua, että täällä tehdään kovasti töitä, niin se on kyllä ihan totta. Täällä ollaan tehty pitkää päivää, että saadaan silleen Santun ja Helmin videot läpi. Ja sit monesti noissa on vähän enemmän matskua kuin kotona, koska tietenkin ne on reissussa, siellä on tosi paljon kaikkea hienoa nähtävää ja on asiaa ja sattuu ja tapahtuu, niin sit niitä kerrotaan. Niin joo, Kaija K:ta lainaten. Minä en mieti kesälomaa. Tässä tehdään töitä ja ihanaa työtä, ihan oikeasti. Raskasta, mutta tosi palkitsevaa. Kyllä, ihanaa työtä ja vielä jotenkin henkkoht ekstra ihanaa tehdä näitä videoita, koska tietää, että itse pääsee tonne kanssa. Koska mä olin saanut ton kierroksen jo käytyä läpi, niin mä ajattelen, että tältä päivältä on niin kun tehty tarpeeksi. Ja mä pystyin chillaamaan, pelaamaan vähän Forttia ja tietenkin käytin myös Minnin ulkona. Ja nyt mulla on kiire. Siis ei ikinä pitäisi odottaa TikTokia, jos on silleen, nyt mulla on 1,5 tuntia aikaa chillaa. No siinä vaiheessa ehkä oli 0,5 tuntia aikaa chillaa, niin se ei ikinä pääty hyvin. Niin nyt mä laitan sille maailman nopeimman meikin. Mä oon onneksi hyvä siinä. Ja lähen. Noniin, all black. Asu, pilkkukengät. Joo, mun pitää lähteä niinku nyt. Ja juosta. Tässä aina käy näin. Aina tulee kiire. Mutta mä kerkäsin kuitenkin hyvään ratikkaan ja lähdin sitten suuntaamaan kohti Tampereen Plefnaa. Terve. Terve. Ootteko innoissanne leffasta? Ollaan. Helposti. Hyvä. Sama. Me tultiin siis katsomaan uutta Spider-Mania ja mä olin tästä Henkko todella innoissani, koska mä olin kuullut tästä paljon hyvää ja mä oon jonkin verran kuluttanut Marveleita. Ja sen lisäksi me katsottiin tää 3D:nä, mistä myös oli omat ennakkoluulot. Absoluuttinen sinema. Tuntui aika aidolta joku kohtaukset, kun oli 3D plus se koko sali täris, kun talot räjähteli ja tälleen, niin sit tuntui tosi aidolta. Really good. Oli kyllä hyvä ja 3D-alku oli silleen, että onkohan tää ihan hyvä valinta. Silmä ei niinku tottua, mutta sit kun jotenkin silmä tottui, niin oli ihan sairas. Oli kyllä paras 3D-leffa, mitä koskaan nähnyt. Ja sitten tuli Avengereitten trailer, niin Mulla ei ole hetken ollut näin tapahtumarikasta päivää, mutta videolla toi on jopa perinne, niin mä lähdin vielä hengaamaan Nellan kanssa. täällä vähän tuulee. No vähän. On kaunis maisema ja lämmin. Kyllä, upeeta. En ollutkaan vielä tänä kesänä houkutellut sua viinille, niin tälle extemporeen. Tää on extempore. Antibioottikuurin loppumiselle. Oi, 12 senttiä vaan. Ei 16. Ei hätää. 12. Ei 16. Tuo oli jotenkin tosi ihanaa, koska jotenkin kesän kiireiden ja muiden takia niin meillä on Nellankaan ihan hirveästi keretty näkemään ja hengaamaan. Ja muutenkin mä rehellisesti on aika paljon arkena yksin ja mä oon ilmiselvästikin tehnyt aika paljon töitä. Vaikka mulla on tosi kiireinen viikko, niin oli ihanaa, että tää päivä salli mukavaa tekemistä ja ihanaa seuraa. Hyvää huomenta. Mä käytin äsken Minnin ja nyt tuossa keittyy kahvit, että mä alan niin kuin suoraan tekemään töitä, koska mun pitää lähteä jo silleen 1,5 tunnin päästä kynsihuoltoon. Nyt olisi tosi tärkeää saada vähän tehtyä hommia ennen sitä, koska mä sain eilen tietää niistä Nikoisen kuvauksista. Ja mun aivoissa mä olin silleen, tänään äänikierros Santu video, huomenna sitten graffat ja tarkistus ja näin, se on valmis. Torstaina siirry Helmin videoon. Mä kysyin eilen sitten siellä leffassa, että mihinkäs aikaa ne kuvaukset on keskiviikkona. Että onks ne? No aamusta iltaan. Yeah. I can work with that, mut... Joo, siitä lähtee kyllä kokonainen... Lähtee kokonainen edittipäivä, mitä olin ajatellut, että mulla ois. Sitten mun pitää tarvittaessa ensi viikolla jatkaa tuota Helmin videota. Pitää vaan olla tehokas.
I can do this, I can do this. Mä aloin sitten heti hommiin, koska tätä materiaalia oli tosi paljon ja mulla oli tosiaan vaan 1,5 tuntia aikaa tehdä tätä. Mä yritin vaan saada startattua tämän videon hyvin, että mä pystyn sitten jatkamaan myöhemmin. Mä nyt tein kuuluisan 5 minuutin meikin. Mä sain 15 minuutin kohdalla tehtyä tota videoa, niin mä oon ihan iloinen tosta, koska nyt mulla menee muutama tunti tällä reissulla. Niin tosi hyvä, että mä sain vähän tehtyä noita hommia. Siis superhyvä, on ylpeä itsestäni. Mä lähdin sitten nopeasti kipittämään kohti kauppaa, koska mä en ollut vielä syönyt mitään. Ja otin pientä evästä ratikkaan mukaan. Ja oli muuten aivan upea keli. Mä rakastan tämmösiä, kun ilma rupee ihan vähän viilenemään. On tämmönen +15 ehkä, mutta aurinko paistaa, niin ai että, kyllä hymyilytti. Kynsihuollossa olikin sitten aika tehdä mulle kynnet. Oh my god. Mä oon niin innoissani. Tadaa! Oikeesti noista tuli ihan megasöpöt. Ja tehokkuus maksimus. Oikeesti mun kynsihuollossa meni paljon vähemmän aikaa, mitä me ajateltiin. Ja sit mä kävin vielä lounalla syömässä lohikeittoa kokkipojassa. Ja sit mä kävin vielä nopeasti H&M:stä hakea tämmöset kengät niihin häihin. Ja mulla ei vieläkään ollut kenkiä. Joten joo. Problem solved. Niin mä oon ollut nyt tosi tehokas. Ja nyt ollaan rastitettu to-do-listalta asioita pois. Niin nyt vaan kovaa ajoa. Jos multa kysytään, tää on videon tärkein kierros. Kyseessä on siis äänikierros ja sehän ei pelkästään tarkoita ääniä, vaan mä myös teen tässä lopullisen leikkauksen videolle. Mutta sen lisäksi mä lisään siis musiikit, ääniefektit, säädän äänenvoimakkuuksia ja tarvittaessa poistan taustamelua. Tällä kierroksella luodaan siis oikea runko tälle videolle, jonka tavoitteena on se, että video soljuu sujuvasti eteenpäin. Ja jos mietitään tätä mun omaa videoa, niin tällä hetkellä mä teen äänikierrosta, kun mä laitan näitä voice-overeita. Siinä muuten puserrettiin ja sain äänikierroksen valmiiksi. Hyvä minä. Pusarisin tosi lujaa tossa, mutta myös käytin minnin välissä ja söin pikkasen, koska eihän se niinku muuten putkeen niinku luovuuskaan kykenisi prosessoimaan kaikkea koko aikaa. Niin joo, huomenna on tosi pitkä kuvauspäivä tiedossa. Niin nyt jätetään päiväksi editointi hautumaan. Kerätään siihen torstaille sitten voimia, että tavoite olisi saada toi video valmiiksi ja vähän aloitettua helmin. Mä en tiedä, onko se vähän liikaa toivottu itseltäni, koska toi on taas yli tunnin video. Niin se, että mä saan sen valmiiksi, niin menee, plus että se tarkistaa, niin siinä menee taas niin kuin plus tunti. Ainakin valmiiksi. Toivottavasti saa jatkettua helmin videoa. Mut nyt niin kuin nollataan aivot hetkeksi editoinnista, niin sitten kyllä on virkeämpi taas. Mä lähdin kohti kauppaa ja hakemaan myös pakettia, koska mulla oli tullut uusi kirja. Mä keskityin tän illan rauhoittumiseen. Mä oon tainnut puhua tästä ennenkin, mutta on mun arjen kulmakivi. Mulla on tosi tärkeää mun omat iltarutiinit ja se, että mä oikeasti rauhoitun, koska jos mä tekisin vaikka liian myöhään töitä ja mä saatan unissani editoida, niin mun on tosi tärkeä saada mun aivot rauhoittumaan ja jättää sen luovan prosessin taakse ennemmin kuin mä menen nukkumaan. Niin mun illat pääasiassa koostuu siitä, että mä katson vähän telkkaria. Sen jälkeen mä alan kirjoittaa päiväkirjaa ja luen kirjaa, kunnes kello näyttää sille, että on aika mennä nukkumaan. Hyvää huomenta. Mä oon tosi innoissani tästä päivästä. Ja nyt on taas niin kun Santtu hakee mut 10 minuutin päästä. Niin aika tehdä semmoinen 5 minuutin meikki. Ja mä toivon tosi lujasti, että me kerätään käymässä hakee jostain kahvit, ihan varmasti kerätään. Mut niinku meillä on tulossa niinku tosi hauska päivä. Ootan innolla. Hyvä jengi, hyvä mieli, ei niin hyvä keli. Sateenvarjo mukaan. Yes. Näytän. Tarviiks mä mitään? Sateenvarjo, hirveä sutku. Mä näytän pikkupoja. Joo, Santtu on saapunut. Moi, onks kiva lähteä kuvauksiin? Kyllä. Joo, eli me mennään kuvaamaan. Jos ei ole tullut, niin odottakaa suuremmoista spektaakkeli. Käykää tilaamassa Niko ja Santtu. Joo, ja Santeri Vili. Kyllä. Ihan kuin olisi Italiassa.
Thank you. Jos haluat päästä Italiaan, niin tuu vaan R:lle ottamaan kahvia. Niin. Oliko maitovaralla? Joo, voivaralla. Voivaralla? Joo. Sehän on maitotuote. Kyllä. Oh my god, first time! Noin. Niin. Mä oon upgradeattu kuvaa ja mulla on mikki. Jep, tästä tulee nyt tämmöisiä video-ohjeita siis, että mä en ajattele, että tarvitsee olla puhuva kuvaaja, mutta kyllä tietysti sulla on hauska nauru ja niinku siitä veikkaan, että joihinkin kohtauksiin voi saada jotain lisäarvoa tai sitten selminkin voi leikkaa pois. Et kaikki Musta tulee paljon lisäarvoa kyllä. Okei, mennään kuvaa videoa. Moikka! Tässä pääs käymään niin, että mä kerkesin editoimaan mun oman videon ensin kiireen keskellä. Ja tää video, mitä me kuvattiin, ei ole tullut vielä ulos, joten mä valitettavasti voin näyttää nyt behind-the-scenes-matskua. Mutta voin sanoa, että oli muuten aikamoinen päivä. Oltiin kaikki ihan poikki. Satuuko siellä vähän vettä? Tänne. Mä en siis jotenkin pysty edes prosessoimaan elämää. Toi oli joku legit mä oon lähtönyt yli 10 tuntia sitten kotota. Mut siis tulee ihan hullu video. Pakko sanoa, että toi on varmaan so far sairaampia. Ainakin mitä mä oon ollut kuvaamassa. Niin varmaan most epic Niko ja Santtu video, missä mä oon ollut mukana. Mä sain Helmiltä sen vikan reissuvideon matskut. Mä en enää millään luokan tasolla rupea käymään niitä läpi, koska mulla on huomenna mun pitää kuitenkin käydä Santun video vielä. Tai siis Santun video tehdä loppuun, mutta mulla on aina semmonen ongelma, että jos mulle lähetetään matskut, mun on pakko tarkistaa, että paljonko sitä matskua on. Että osaan varautua ns. Pahimpaan, eli mahdollisimman työlääseen. Oikeesti mä en pysty puhumaan näitä kuvausten jälkeen. Mä vaan laitan materiaalit timelinelle ja katon paljon sitä materiaalia on. Hyvä, sain sanottua sen. Ton verran raakamatskua. Hyvälle vaikuttaa. Toivotaan, että huomenna saisin suht ajoissa Santun videon valmiiksi, että kerkeisin vähän silleen alkujaan käymään matskoja läpi, se olisi ultimaattinen tavoite, mutta joo. Sitten oli taas aika nollata mun aivot. Keitin vähän iltateetä, kirjoitin päiväkirjaa ja luin sitten vielä tätä uutta kirjaa. Ja aloin sitten levolle. Hyvää huomenta. Mä heräsin vähän ennen herätystä. Day 4, kun yritän herätä vähän aikaisemmin, niin kyllä tää tästä, mut kyllä muuten väsyttää. Ja vaikka tuo antibiootti on loppunut, niin mulla joka aamu vähän sattuu kurkkuun. Niin jos joku miettii, miksi mä en ole lenkkeillyt tällä viikolla, niin siinä on syy. Että mä uskallisin käydä siellä futistreeneissä, mutta en ole oikein uskaltanut tehdä muuta, kun noi häät on nyt viikonloppuna. Ja siellä on nyt ei voi tulla kipeäksi. Mutta joo, mä pistin äsken vähän pyykkää pyörimään. Ja nyt enemmän kuin aloitan hommat, niin perinteisesti Minnin kanssa ulos ja syön aamupalaa. Ei kai siinä. Tää on nyt tän viikon tärkein työpäivä. Tänään pitäisi saada oikeasti hommia tehtyä. Nyt mä lähdin tekemään tätä visuaalista kierrosta. Eli tässä mä lisään esimerkiksi zoomailuja, millä korostetaan ilmeitä tai reaktioita, tekstityksiä, kuvituskuvia. Esimerkiksi jos puhutaan jostain edellisestä videosta, niin mä lisään sitten klippejä niistä. Ja kyllä, tää on se kierros, mistä sanoin, että tämän voisi periaatteessa jättää pois. Mutta kyllähän nämä kaikki vähän hienosäädöt on asioita sitten, mitkä kruunaa tämän videon. Uskomatonta. Mä sain videon puoleen väliin ja kello ei vielä paljonkaan, niin mä oon tosi hyvällä mallilla tältä päivää. Mä nostin äsken niitä pyykkejä ja laitoin toisen sotsin peseytymään. Ja nyt mä ajattelin tehdä ruokaa lounasta. Aika rutistus heti aamusta, mut superhyvä minä. Ihan superhyvä. Meillä on tämän Fortnite-peliryhmä, niin siellä jengi huutelee, että päiväpelit. Mä oon ihan... Mun pitää pysyä vahvana, mutta se on sitten päivän palkinto, että voi illalla pelata Forttia. Edelleen pitää myös pakata, mutta onneksi mä oon silleen vähän välikirjoitellut pakkauslistaa, että mä muistan pakata kaiken. Pieni semmonen jännitys on jo viikonloppuun kohtaan, mutta hyvä sellainen. Mä en tässä sano sitä itselleni ääneen, mutta mä olin oikeasti aika tunnemyrsky sisältäpäin. Mutta mä yritän aina manifestoida itselleni hyvää oloa ja puhun itselleni silleen positiivisia asioita, että pientä jännitystä, hyvää jännitystä ja tällä lailla. Mutta oikeasti mua jännitti tosi paljon ja rehellisesti oli myös pientä työstressiä. Nyt jatkuu hommat. Nyt
Nyt on video ladattu Dropboxiin ja on muuten valmis. Mä oon täällä ihan makuasennossa, kun tarkistin tota videota, niin joo. Ja oikeesti kello ei ole vielä paljonkaan, niin suorastaan menestys. Moi Minni. Nyt mä voin sitten vielä hyvin käydä Helmi-video vähän läpi. On aina semmonen sinänsä kaikkensa antaa olo, kun saa videon valmiiksi. Mutta pikku breikki tähän ja sitten vähän käy noita matskoja läpi. Ja sen jälkeen semmonen valmistautuminen viikonloppuun varten. Mä pelasin vähän liian pitkään Forttia, niin mä aloitin aika myöhään käymään tätä Helmi-videota läpi, mutta mä oon nyt 26 minuutin kohdalla ja tämähän oli vähän vajaa 2 tuntia. En oo katsoa paljon tää on nyt. Mä oon vähän tätä raakaleikkaillut. Mä laitan nyt pillit pussiin, pelaan vähän vielä Forttia. Sitten mä rupean rauhoittumaan ja laittaa vähän itteen valmiiksi. Mut mä nyt tein mun aivoissa aikataulun, koska mä tiedän huomenna lähtö on stressaava ja pitää tehdä kaikkea. Niin mä huomenna vaan käyn videota läpi ja raakaleikkaan, että mulla on silleen hyvä pohja ensi viikon alkuun lähteä niin kun kunnolla sitten työstämään tätä. Tässä vaiheessa varmaan hyvä mainita, että mä oon maailman pahin matkastressaaja. Mulla on tietynlaista neuroottisuutta aikatauluihin ja muistan, kun mä pakata kaiken. Eli oli todella hyvä, että mä päätin, että mä huomenna käyn vaan tätä materiaalia läpi ja raakaleikkaan, että mulla on sitten hyvä pohja ensi viikkoa varten, että mä saan jatkettua tämän videon loppuun. Mut nyt oli vaan tärkeintä, että mä yritin vähän rentoutua. Hyvää huomenta. Mä käytin äsken Minnin ja mulla on tosi hyviä uutisia. Mun juna lähteekin 3 eikä 2. Mun koko ajan luulen, että mun juna lähtee 2, eli mun pitäisi lähteä 1, eli mun tarvii lähteä vasta 2. Koska mä olin silleen, että nyt tulee vähän tiukka aikataulu, koska videon matsku on kuitenkin vielä jäljellä. Sitten mä vähän mietin, pitäisikö mulla laittaa itse ruskettavaa. Sitten mulla on silleen, että mä en tiedä kerkeekö mä kaikkeen. Mutta tosiaan sen ajan, kun itse ruskettava on päällä, niin pystyy silleen pakkal-ish loppuun ja niinku näin. Nytten ei muuta kuin hihat heilumaan hommiin. Mä oon aika luottavaisin fiiliksin tähän päivään. Ja mä kirjoittelin eilen päiväkirjaa. Vitsi, miten lähellä, voisinko laittaa? Niin, kirjoittelin eilen päiväkirjaan. Puhuin paljon siitä itselleni, että tämä viikonloppu tulee menemään huipusti. Tämän stressin keskellä mä tajusin sen, että tää on oikeesti vika reissuvideo. Mä otin sen asenteen, että mä nautin nyt ihan joka ikisestä vaiheesta, mitä mä tuun tähän videoon tekemään. Vaikka videot jatkuu normaalisti, niin kyllä näiden reissuvideoiden tekeminen on vaan jotenkin spesiaalia. Kello on vasta ton verran ja mä oon käynyt nyt videon matskut läpi ja raakaleikkaillut tätä. Mulla on tässä vielä, vajaa 4 tuntia. Mä voisin nyt laittaa itse ruskettavaa ja sitten käydä vielä tätä vähän uudestaan läpi. Jee, vitsi miten kiva. Kiva vikareissuvideo. Sitten mä jatkoin tätä mun valmistautumista, laitoin itse ruskettavaa pintaan ja ai vitsi mä vihaan sitä tunnetta iholla. Ja tosiaan mä jatkoin sen jälkeen vielä vähän tämän videon raakaleikkaamista. Pelasin sitten vähän Forttia. Mutta nyt on itse ruskettava pesty pois. Tässä on nyt reilu tunti aikaa lähtöön. Niin mä laitan nyt nopean meikin naamaan, niin sitten mä saan laitettua pakattua meikit. Mut joo, niin kuin jo aikaisemmin tainnut mainita, että mä oon ehkä maailman pahin niin kuin matkustustressaaja. Ja varsinkin jos mulla on koira mukana. Niin sen takia low-key oli hyvä, että mä tuliko paljon. Pelasin nyt Forttia, niin sai hetkeksi ajatukset jonnekin muualle. Ja mä sain ihan hyvin niin kuin, töitä vähän niin kuin, sitä leikkausta eteenpäin. Mutta mun oli niin vaikea olla se itse ruskettava päällä ja mä en saanut silleen vaiheltua niin hyvin asentoon, mitä mä normaalisti tekisin, kun jotenkin en pysty pysyä ihan täysin paikallaan. Niin sain ihan hyvin tehtyä, mutta joo, toi Fortti oli ehkä ihan hyvä, niin pelasin Lindan kanssa, niin sai vähän jotain niin kuin, muuta ajateltavaa. Mä tiedän, että sit kun mä istun junassa, mä niin kuin on silleen, okei, mä oon nyt junassa, mä oon todennäköisesti pakannut kaiken toivottavasti, tai siinä vaiheessa ei niin kuin enää voi minkään. Mut se, että mä selvin siihen junaan ja mulla on kaikki varmasti mukana, niin mä käyn silleen laukun ainakin 10 kertaa vielä läpi. Mut mulla basically on kaikki pakattu. Mä äsken vähän laittelin sinne näin, mut sitten niinku katsotaan vielä pitääkö mun vaihtaa laukkuun, kun laittaa meikit. Kun noi vie ehkä eniten tilaa. Mut joo, I got this. Tärkeintä varmaan on, että mulla on mukana niinku se juhla-asu. Enhän mä silleen basically
tarvii muuta. Niin kuin tästä voi huomata, niin koko alkupäivä meni itteni rauhoittelemisessa. Mutta mä tein tämän mun kuuluisan 5 minuutin meikin ja sen jälkeen aloin katsomaan, että kaikki on pakattuna. Joo. Mä laitan hiukset nutturalle, koska sit jos mulle tulee niin kuin, että mä oon ylistimuloitunut, niin mulla on sentään hiukset kiinni. Meikit repun pohjalle. Onhan tää nyt oikein Mikko. Lyökkäri, tossut, juhlakengät. Hammasharja on, korut on, kortti on. Nyt lähettiin. Toivottavasti on kaikki. No, suuremman osan saa ustettua, jos unohtuu. Noniin, sit kaikki mitä oli voinut tehdä oli tehty ja nyt lähdettiin tosiaan matkaamaan kohti Helsinkiä Minnin kanssa ja häät on huomenna. Mä en oo kerennyt oikeesti edes miettiä niitä. Mulla on ollut niin paljon töitä ja sitten mä oon miettinyt enemmän pakkaamista ja lähtöä. Mutta tässä vaiheessa vaan oikeesti luotin, että mulla on kaikkea. Sit kun mä pääsin junaan, niin homma oli hanskassa. Minni on nyt laitettu hoitoa ja me täällä Peppiinen kanssa etsitään kenkiä huomiselle. Mutta joo, tässä on tämä... Oikeesti. Tässä on siis meidän muistiot huomiselle. Monta sivua tässä on? Olisiko siinä vaikka 30? Ja meillä on tänään semmoinen pieni lukupiiri, että huomenna sitten... Me siis harjoitellaan ja luetaan tähän huomiseen kokeeseen. Koska täyskymppihän siitä tulee. On ollut kyllä stressaavaa täällä Helsingissä oloa. Tää on niinku top 1 kauhuleffat. Joskus ajattelin, että jos... Sitten sulla on vielä tämmönen Type B-serkku, joka joo. vähin bensoilia. Joo, mutta joo. Näihin kuvia tunnelmiin. Sitten mä vietin mun serkun koira myös hoitoon ja käytiin vähän kaupoilla ja syömässä ja sitten mentiin kohti isoa päivää. Ja mulla oli tälle päivälle oikeasti vain yksi tavoite. Mennä asia kerrallaan. Koska monet hienot päivät ja varsinkin semmoset, mitä jännittää paljon ja on tehty paljon vaivaa sitä ennen, niin menee ohi sormia napauttamalla. Oli se sitten häät tai syntymäpäivät tai omat valmistuaiset tai mikä tahansa, niin on niin super tärkeetä nauttia joka hetkestä ja koittaa imee ne kaikki ihanat muistot ikuisiksi ajoiksi. Ja tietenkin kaikista tärkeintä oli tehdä tästä päivästä ikimuistoinen ihanalle hääparille. Tervetuloa sukuun virallisesti. Kiitos. Nyt on ehkä vaativimmat osuudet tänään tapahtua, eli siirtymiset ja kaikki. Mitkä fiilikset? Nyt on kyllä vähitellen voi alkaa hengittää. Me vähän itkettiin Pepsunkaan kirkossa. Ai, mut meidän piti pidettiin käsistä kiinni ja se on hyvä. Tuettiin toisiaan. Joo. Just näin. Mulle kun se biisi alkoi, niin se oli jotenkin se niinku virallinen. Ja siis kerro mihin biisiin me käveltiin pois. Indiana Jonesin tunnari. Mä ajateltiin, että elämä on niinku seikkaa. Se on Vitsi, mä en tiennyt niin kun me lähdettiin kävelemään. Mä olin vaan... Kuulostaa tutulta. Hetkonen. Se oli semmonen 5 minuutin päätös. Mä sanoin, että elämä on niinku seikkailu. Just näin. Ihanaa päivää. Me oltiin nähty niin kovasti töitä näihin häihin, varsinkin hääpari ja tietenkin koko hääseurue. Mutta tää päivä onnistui aivan täydellisesti. Silmät lasittu monta kertaa puheista ja päivä oli täynnä itkua ja naurua. Ja kaiken kaikkiaan rakkaus on ihanaa. Mä oon niin onnellinen, että mun serkku Joona on löytänyt Vilman. Ja mä toivotan heille aivan ihanaa ikuista rakkautta. Olipa ihana viikonloppu. Nyt ollaan kotiin selvitty Minnin kanssa ja täällä ollaan takas sormin äärellä. Mä oon tehnyt tosi tehokkaasti jälleen hommia, hyvä minä. Huomenna saan Helmin videon valmiiksi. Kiitos ihan älyttömästi, kun katsoit tänne asti. Nähdään taas.